Jälleen on aika käydä joulun viettoon. Joulu on juhla, jolloin yleensä tavataan lähimmäisiä, niitä kaikkein rakkaimpia. On saattanut vuosi mennä ja heitä ole tavattu. Tänä jouluna tämä on meille täällä Suomessakin haasteellisempaa. Minun ajatukseni menevät myös niiden kristittyjen pariin, jotka ovat vainottuja tänä päivänä eri puolilla maailmaa, jolle ei mahdollisuutta ollenkaan kokoontua. Tulin juuri hiljattain Itä-Afrikasta ja tapasin siellä somalikristittyjä, joita tuemme marttyyrien äänenä, ja kuuntelin heidän tarinoitansa, kuinka heiltä on otettu pois vaimo ja lapset ja omaisuus vain sen tähden, että uskovat Jeesukseen. Syvä ikävä ja kaipuu kuvastui heidän kasvoiltaan ja olemukseltaan. Joulun sanoma jakaa niin kuin ensimmäisenä jouluna ihmiset kahteen eri leiriin. Niihin, jotka ovat kuin Itämaan tietäjät, kumartavat äsken syntynyttä juutalaisten kuningasta tai Herodeksen kannattajien, jotka ovat valmiita surmaamaan poikalapsen. Marttyyrien äänen sivuilla me kerromme näistä tarinoista jatkuvasti nettisivuillamme ja lehdessämme. Esimerkiksi Indonesiassa Keski-Sulawesin saarella juuri hiljattain tapettiin jälleen 4 kristittyä raa'alla tavalla. Heidän rukoushuoneensa poltettiin ja kyläläiset joutuivat lähteen pakoon. 160 000 poliisia joutuu pelkästään Indonesiassa turvaamaan kristittyjen joulun. Joulu on myös muistamisen aikaa. Haluamme tänä jouluna muistaa niitä, aivan niin kuin meidän avainjakeemme tässä marttyyrin äänessään muistaa vangittuja, muistaa niitä, jotka ovat pahoinpideltyjä. Haluamme muistaa heitä esimerkiksi Nigeriassa, jossa kristityt pakenevat pakolaisleireille islamin terroria. Monet ovat menettäneet puolisonsa, siellä on äidit ja lapset haisevilla leireillä. Tuomme heille joulun, tarjoamme jouluaterian ja lapsille lahjoja. Ja näin teemme useassa muussakin kohteessa tänä vuonna. Haluan toivottaa omastani ja perheeni puolesta sekä upean marttyyrin äänen tiimin puolesta sinulle, joka olet ollut mukana jälleen tänä vuonna, tänä haastavana vuonna, tukemassa ja muistamassa ja kulkemassa vainottujen veljemme ja sisartemme rinnalla. Toivotan sinulle siunausta ja hyvää uutta vuotta, ja yhdessä saamme lähteä seuraavaan vuoteen turvaten ikiaikojen Jumalaa.